erityinen lippu, kun Tuttifruttilahti oli jäässä. Vau, onpa paljon. Toivottavasti ne eivät sula. Tässä säässä. En usko. Miksei kukaan tule jäätelölle? En ymmärrä. Ne ovat herkullisia. Pitäisikö meidän houkutella heidät tänne? Joo! Esitetään olevamme sairaana. Tai järjestetään juhlat. Tai tehdään lisää jäätelöitä. No, ehkä ei tuota. Sain sinulta idean, Vedi. Mitä jos piilotamme jäätelöihin jotain hauskan yllätyksen? Niinpä, vaikka erityisen lipun. Juuri niin. Ja hän, joka sen löytää, pääsee vierailemaan tehtaalle. Ja he saavat tehdä siellä haluamaansa jäätelöä. Joo! Mutta mitä jos he rikkovat jotain? Päästämme vain yhden vauvan, sen joka sai lipun. Ja he ovat ystäviämme. Eivät he halua rikkoa mitään. Olet oikeassa. Tehdään se lippu. Vedi ja minä teemme sen. Taidan vielä tarvita jotain muuta. Ai, tiedän. Ehkä jotain kultaista. Keksisi, Vedi. Vedi? Ai. Wow. Katso, se on täydellinen ja uniikki. Mennään. Tässä se on. Vau, se on kaunis. Ja se on uniikki. Ota se, Vedi. Piilota se. Annoit minulle tämän idean. Mutta ole varovainen. On hyvin tärkeää, ettei kukaan näe, missä se on. Tosi hyvä, Vedi. Nyt meidän täytyy vain soittaa muille vauvoille. Minä soitan. Mitä nyt? Ai, jäätelöön on piilotettu erityinen lippu. Ja se, kuka löytää sen, pääsee tehtaalle tekemään haluamansa jäätelöä. Oi, mitä? Sen on oltava minun! Kukaan ei tullut. Tiesin, ettei tämä toimisi. Wow! Miten paljon jäätelöitä? Se on varmasti tässä. Haluan sen! Se on minulle jäätelöitä! Hei, hetkinen nyt. Älkää unohtako, että voittajan on tultava lipun kanssa tehtaalle tänään iltapäivällä. Minua jännittää. Kenellä on se lippu? Minulla! Se on minulla! Minulla! Dreamy! Mikä tuuri! Sinä voitit. Näytä sitä. Onnittelut! Tervetuloa jäätelötehtaalle. Hei! Löysin erityisen lipun! Mitä? Se on sama lippu. Miten se on mahdollista? Lippu on uniikki. Tein vain yhden vannon. Saanko katsoa? Minulla on lippu. Ei vaan minulla. Ei kun minulla. Mitä me nyt teemme? Päästetään kaikki sisään. Ai kaikki? Okei, mennään kaikki jonossa sisään. Ja mikä tärkeintä, älkää koskeko punaista nappia. Jelly! Frozen fruity, frozen fruity ice cream. If you want it now, just sing this song with me. Frozen fruity ice cream with many, many fruits and lots of love. If you find this special ticket hidden somewhere, then you can make your own ice cream. If you're lucky and you find it, you will have the chance to taste new flavors that you thought didn't exist. Riittää! Ulos kaikki! Nyt! Tehdas on lakannut toimimasta. Mutta me ei koskettu mihinkään. Ja meillä kaikilla on erityinen lippu. Mutta tein vain yhden. Miten se on mahdollista? Odottakaa hetkinen. Miksi jeleillä on... Tulastin! Jellit. He tekivät sen. No, voimmeko tehdä jäätelömme? Joko? Okei, mutta vain jos autatte saamaan tehtaan taas toimintaan. Tuo oli uskomatonta. Oli tosi hauskaa. Niin, olimme innoissamme vierailustanne, mutta tämä oli vähän katastrofi. Lipputilanne oli epäonnekas. Mutta on onni, että olet ystävämme. Tästä lähtien tulemme vierailemaan useammin ja hakemaan jäätelöitä.